Morjes ja terveisiä Salamajärveltä. Tervetuloa mukaan vuoden 2018 ensimmäiselle reissuvideolle ja mukaan tämmöiselle parin päivän talviretkelle. Täällä on keli mitä parhain ja fiiliskin on erinomainen, joten hypätkääs kyytiin, niin lähdetään liikkeelle. Mulla on nyt ensimmäistä kertaa ahkio käytössä. Toi on tommonen Fjällpulkenin pieni ahkio ja mulla on kaikki tavarat pakattuna sinne ja jalassa on lumikengät ja näillä vehkeillä sitten liikutaan tällä reissulla. Tosi mielenkiintoista nähdä, että miten toi homma toimii ja miten se vaikuttaa jaksamiseen, kun paino ei olekaan selässä, vaan se laahaa perässä. Ja tiedän, vaikka meikäläisistä tulisi ihan oikea talvivaeltaja vielä joskus. Tämä on tosiaan Salamajärven kansallispuisto täällä Keski-Suomen ja Etelä-Pohjanmaan rajamailla. Ja mehän oltiin täällä heinäkuussa viimeksi ja siitä on se videokin 3 päivää Salamajärven kansallispuistossa. Silloin oli hienot aurinkoiset kesäkelit ja nyt on yhtä lailla upeat talvikelit sitten tällä reissulla. Reissu starttasi tälläkin kertaa tuosta Koirasalmen luontotuvalta ja meidän ensimmäinen homma on nyt sitten ylittää tämä Koirajärvi. Mennään tästä jäitä pitkin suoraan yli. Tämmöistä kelkan jälkeen pitkin tässä pääseekin hyvin etenemään. Päivän määränpää olisi sitten Talviahon tulipaikka. Sinne mennessä matkalla on pari semmoista puolikotaa. Niin katsotaan, pitäisikö vähän taukoa jommalla kummalla sitten. Matkaa tulee semmoinen 6 kilsaa tälle päivälle. Ensimmäinen pikku pätkä on kuljettuna, olisiko toi ollut joku 1,5 kilsaa toi järven ylitys. Ja tää on nyt sitten Pahkahonganlahden puolikota tässä. Ja täällä on päästy ihan hyvin alkuun, että nokka vuotaa jatkuvana virtana ja lämminkin tuli tossa. Ja kyllähän tuolla tasaisella jäällä ton ahkion kanssa meneminen on tosi lepposaa ja oikein nautittavaa kyllä, mutta se nyt ei varmasti ole koko totuus, että tuosta kun lähdetään tuonne mettään, niin katsotaan, että mikä on mielipide sitten sen jälkeen. Olisi kyllä vähän nälkä, mutta parempi nyt vaan jatkaa matkaa ja syömään kerkee sitten kyllä myöhemmin kaikessa rauhassa, kun on pitkä pimeä ilta edessä, mutta nyt on vaan pari tuntia päivänvaloa jäljellä, niin parempi mennä eteenpäin. Mä seuraan pienellä riskillä nyt tätä kelkan jälkeen eteenpäin. Tää ei mene niinku suoraan sen retkeilyreitin myötäisesti, mutta kun tää on kuitenkin selkeästi huoltomiesten kelkanjälki, jäljet kävi siinä edelliselläkin kotapaikalla siinä, niin mä uskon, että tää vie mut kyllä ihan oikeaan paikkaan tää jälki. Se on Pyydyskosken kotalaavu sitten se seuraava siinä välissä ja sen jälkeen Talviahon tulipaikka olisikin sitten siellä seuraavana. Jahas, siinä onkin kelkka ottanut vähän kontaktia märkään suohon. Tuolla 20 metrin päässä näkyy kyllä sitten taas, että jatkuu jälki lumen päällä, että ei se varmaan mitään ongelmaa. Mä kyllä kierrän tämän, koska toi ei ole kunnolla jäässä toi pinta ja mä en kaipaa tässä nyt mitään ylimääräisiä yllätyksiä. Mä kierrän tosta ton märän kohdan. Taas ollaan jonkun matkaa tultu ja edelleen tätä kelkkauraa pitkin ja mä muistinkin itse asiassa, että täällä tulee tuollainen isompi oja vastaan ja se menee niin kuin poikittain suhteessa kulkusuuntaan, että se on niin kuin pakko ylittää. Ja sitten mä mietin, että mitenköhän tää juttu nyt menee, mutta siis täällä on oikein niin kuin silta yli tästä ja tää on selkeästi huoltoreitti näin talviaikaan ja nyt viimeistään on ihan 100 varmaa, että pääsen kyllä tästä sinne Pyydyskoskelle, että on ilman muuta huoltoreitti sinne. Toi hankihan on siis semmoista, se on niin kuin suurimmaksi osaksi kuitenkin pakkaslunta ja se upottaa välillä niin kuin polveen saakka, niin se oli aika työlästä mennä tuohon umpihankeen, niin mä oon ihan kiitollinen nyt tästä kelkkaurasta. Siinä on Pyydyskosken puolikota ja silloin heinäkuun reissulla tää ohitettiin yöllä pimeässä, että toi ei silloin näkynytkään, mutta se on tollainen samanlainen puolikota kuin mitä täällä on monessa paikassa ja
tuolta suota pitkin tultiin äsken ja reitti jatkuu sitten tuonne. Kelkan jälki taisi loppua nyt tähän, mutta suksien jälkiä täällä kyllä menee ja on täällä joku urhoollisesti ihan kävellyt kengilläkin, että ei siinä. Tosta alkaa Pyydyskoski ja se onkin näköjään ihan sula. Siitä saisi nyt hyvin vettä otettua, mutta ei ole nyt justiin tarvetta. Kesällä mä join tuosta suoraan tuosta purosta ja mä muistan, että se oli ihan kirkasta ja kirkkaan makusta vettä, mutta nyt mä näen täältä kaukaa jo, että se on tuommoista rusehtavaa, että olisiko sitten vesien pinnat ollut niin korkealla, että se on kerännyt tuolta suolta sitten tuohon veteen semmoista jotakin ainesta, mitä siinä ei sitten normaalisti niinkään ole. No niin, selvisi, että mä katoinkin väärää suuntaa tonne ensin ja tänne mihin mun pitäisi mennä, niin tänne ei mene mitään jälkiä, että se on ihan umpihanki tuonne sitten. Ei se haittaa, sinne vaan. Vähän kankea kääntymään toi ahkio. No niin, nyt me ollaan täällä Talviahon tulipaikalla ja mulla on täällä jo majatalo viriteltynä ja kaikki muutkin kamat valmiina yötä varten. Se oli ihan hirveä se pätkä sieltä Pyydyskoskelta tänne. Se meni tosi pahaksi rimpuiluksi ton ahkion kanssa, että sehän on kesäretkeilyreitti, mikä siitä tulee ja se mutkitteli jatkuvasti se polku ja siinä oli isoja kiviä, joiden välistä se polku meni ja se oli tolle ahkiolle vaan niin kuin tosi haastavaa maastoa. Ja siinä oli vielä nousuja ja laskuja sitten, niin oli kyllä tosi rasittava pätkä. Siinä rupesi pimeäkin painamaan jo päälle ja sit olikin käytännössä jo pimeätä, kun mä tänne pääsin ja aloin siinä sitten miettiä, että mitäs seuraavaksi, kun oli ihan hikinen siitä urakasta ja väsynyt ja nälkäinen ja ei ollut mikään kyllä paras hetki siinä, mutta mä sitten keittelin kaakaota ja kahvia ja pikkuhiljaa siinä rupesi elämä sitten voittamaan. Mä tein tossa tollasen pikku kenttäkeittiön tohon mun leirin viereen ja tein siinä sitten ruokaa ja mä oon tässä touhuillut sitten kaikkea pientä, että tuossa tulipaikan puusuojassa ei nimittäin ole polttopuuta juurikaan ja mä en oikein sitten raaski niitä viimeisiä puita ehkä polttaa tosta, niin on ollut tässä sitten ilman tulia ja näin. Täytyy katsoa aamulla sitten, että tekisikö tulet vai ei, mutta se tulipaikkakin on semmoisen paksun lumen peitossa tossa, että se täytyy raivata sieltä esiin sitten, jos siinä aikoo jotakin touhuta. Mä innostuin tässä enemmänkin lapioimaan ja touhuamaan ja mä oon nyt puhdistanut lumesta tätä tulipaikkaa tässä aika hyvin ja mä ajattelin, että vois tehdä tuonne taakse tuommoista lumivallia vähän sen, että kun siis tulipaikkahan on tässä, että jos istuu näillä main tässä, niin toi lumivalli pitäisi niinku lämpöä vähän paremmin tässä sitten, että olisi mukavampi viettää iltaa ja istuskella tässä sitten. Saas nähdä, onko siitä mitään hyötyä, mutta nyt ainakin on lämmin, että tässä kun lapioi ja touhuaa, niin pysyy kyllä hyvin lämmöt päällä. Ja on ollut mukavaa kyllä tässä hääräillä ja aika kuluu ripeästi, että päivänvaloa ei ole enää hirveästi jäljellä. Tosi kaunista ja rauhallistahan täällä on. Ei ole muita ihmisiä näkynyt, että ihan omassa rauhassa on saanut olla ja touhuta.
Metsä on tietenkin tosi hiljainen näin talvella ja vaan joku satunnainen linnun ääni kuuluu silloin tällöin tai joku puun pamahdus, mutta muuten on kyllä erittäin hiljasta. Onhan mulla tuossa toi veden ääni semmosena taustaäänenä koko ajan tietysti tossa. Tykkyluntahan on tosi paljon ja se vääntää etenkin noita koivuja tollain mutkalle pahasti, että havupuut taitaa olla paremmin sopeutuneita talveen, mutta tommoset vähän pienemmät koivut ei kyllä oikein pärjää ton lumen kanssa. Tässä on hienoja vanhoja mäntyjä muutama tässä leiripaikan lähettyvillä. Aina välillä ihastellut noita kilpikaarnoja tossa. Kyllähän tämmöisessä ympäristössä niin kuin ihmisen mieli kummasti rauhoittuu ja asettuu tavallaan samaan rytmiin tämän niin kuin luonnon rauhan kanssa. Ja jos ei mikään häiritse liikaa, ettei ole sormet tai varpaat liian jäässä, niin täällähän on ihmisen mitä parhain olla. Auringonlaskun aika oli tuossa vartti sitten suunnilleen ja alkaakin heti hämärtää tietysti nopeasti sitten. Ja kello on tosiaan nyt 3:30, niin 4 varmaan on sitten jo aika pimeätä. Pitkä ja pimeä ilta edessä, mutta ei se kyllä enää lannista, että nyt ollaan jo pitkällä tammikuussa ja talvipäivän seisous oli aikaa sitten ja päivä on pidentynyt jo suunnilleen tunnin muistaakseni kuitenkin siitä kaikkein lyhimmästä. Ja tässä mennään uutta kevättä ja uutta valoa kohti. Kevät on kyllä ihan siis, se on mun niinku suosikki vuoden aika, että se valon määrä kun kasvaa ja ne pitenevät päivät ja ei ole hyttysiä tai muita itikoita ja se on retkeilijälle kyllä juhlavaa aikaa, niin kuin ainakin jos multa kysytään. Sitten vaan testaamaan tätä istumapaikkaa. Jotenkin huvittavaa, että vaikka mä oon toista päivää mettässä, niin nyt vasta tekee niin kuin ensimmäiset nuotiotulet. Mutta Eilisilta meni ihan lepposasti ilman tulia, että ei siinä ollut mitään niin kuin ongelmaa tai mitään semmoista. Ja joskus tavallaan niin kuin kyllästyttääkin se nuotion savu ja se tämmönen avoin tulipaikka on ihan hyvä, että tuuli vie sen savun mihin vie ja sitten kunhan ei istu just sillä syrjällä mihin se savu tulee, niin ei siinä tule niin paljon sitä savua naamalle. Mutta sitten kun jotain laavuja ja just niitä puolikotia, mitä täällä Salamajärvellä on, niin sehän on semmonen niinku savuansa. Jos tuulee vähänkin, niin savu pyörii siellä sisällä ja se niinku haisee viikon vaatteissa sitten, jos yhden illan istuu semmosessa, että puhumattakaan siitä, että paljonko sitä savua on sit hengitetty siinä vaiheessa ja näin, että semmoset ei ole oikein enää meikäläisen suosiossa semmoset tulipaikat, mutta tämmönen avoin, missä ei ole mitään niinku seiniä ympärillä, niin tämmönenhän on ihan vallan mainio ja mun mielestä paras mahdollinen tulipaikka, että se savu pääsee siitä pois sitten. Ilta on tässä mennyt aika rivakasti ja kello on jo yli 8 ja mulla on täällä päivän pääruoka tulossa. Mulla on tuolla kiehumassa 2 perunaa, vähän keittojuureksi ja 1 sipuli. Sitten kun ne alkaa olla valmiita, niin mä lisään sinne sitten vähän lohta ja sitten lopuksi semmosen kantarelli globandi pussukan sekoitan siihen jäljellä olevaan veteen sitten. Pitäisi tulla ihan hyvää kyllä
Noita blowbindipusseja tulee kyllä nykyään laitettua vaikka mihin ruokiin, että se on ollut aika helmilöytö kyllä. Ja sehän oli siis siitä 5 tähden vaelluskirjasta niin kuin alun perin, että kunnia sille, kelle se kuuluu. Siinä oli se kalapasta-resepti. Siihen tuli sitten tämä tomaattivuohenjuusto blowbindia, mutta se kantarelli on ainakin just tosi hyvä niin kuin myöskin ruuissa. Ja mä oon käyttänyt sitä aika useasti ja tykännyt kyllä. Lohen kanssa en ole aikaisemmin laittanut, että tää on sikäli uusi resepti nyt, vaikka ainesosat onkin ihan tuttuja, turvallisia. Viimeiset kiehautukset vielä ja sitten pääsee syömään. Huomenta. Kello on 9 ja täällä alkaa justiin päivä valkenemaan kunnolla. Kellohan oli 10 suunnilleen, kun menin illalla maate, että ihan hyvän tovin tässä on nukkunut taas. Metsän äänet kyllä valvottiin ensi alkuun ja säpsästelin hereille siinä moneen otteeseen, mutta pikkuhiljaa vaivuin sitten syvempään uneen ja kyllä mä tässä nyt 9 tuntia varmasti ainakin oon nukkunut. On ollut oikein lämmintä ja mukavaa tässä. Lunta sateli pitkin yötä ja semmonen suhina aina välillä kuului, kun lumi lähti liikkeelle tuossa tarpin päällä. Tästä Salamajärvestä on hyvää vauhtia tulossa yksi mun suosikkikohteista. Täällä riittää tuommoista rauhallista salomaata yksinäiselle kulkijalle kuljettavaksi ja metsien ystävänä myös viihdyn täällä hyvin, koska täältä löytyy semmoista vanhempaakin mettää. Salamajärvi on sopivasti myös loskavyöhykkeen ulkopuolella, että siinä missä esimerkiksi kotipuolessa Tampereella sataa vettä ja räntää, niin täällä on huomattavasti talvisempaa. Salamajärvihän on aika rauhallinen puisto ja täällä kävijämäärät on vain pienen osan siitä, mitä jossain suositummissa puistoissa. Ja tänne palataankin varmasti monet kerrat vielä. Tämä reissu on ollut erinomainen ja mielikin on oikein kirkas nyt, kun on ollut 2 vuorokautta putkeen ulkona pakkasessa. Ja mä oon levännyt hyvin, syönyt hyvin. Ensikokemukset ahkion kanssa vaeltamisestakin on oikein hyvät, mutta palataan siihen asiaan sitten myöhemmässä vaiheessa. Kiitos paljon kaikille katsojille ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjens!